Miksi tämä toimii? No tämähän toimii, olit sitten nainen tai mies. Me aloitetaan Happy Liver-ohjelmalla siksi, että mä haluan, että sä hehkut nyt, heti, koska sä ansaitset nyt, tänä päivänä, heti huomenna. Ja mä haluan, että sä päästät irti kaikista niistä uskomuksista siitä, että se hyvinvointi on hidasta ja hankalaa ja se tapahtuu sitten joskus ja jouluna, tai siis joulun jälkeen. Se kuule tapahtuu nyt. Ikinä koskaan ei ollut kysymys sun geeneistä, vaan ihan puhtaasti fysiologiasta. Maksan puhdistus on sun salainen ase rasvan polttoon ja energian nousuun. Maksa on nimittäin sun kehon ihan ehdoton monitoimimies ja puuhapete. Se puhdistaa niitä myrkkyjä kyllä, mutta se on myös se tunnistamaton sankari siellä tehokkaan rasva-aineen vaihdunnan takana. Ja kun sä nyt keskityt sun maksan terveyteen, sä luot perustan sille, että sun keho toimii sopusoinnussa. Ja sä karistat painoa ja sä löydät sun luonnollisen elinvoiman takaisin. Maksa on myös rasvan polttokeskus. Maksa tuottaa sappea ja sehän on välttämätön aine rasvojen hajottamiseen. Jos sun maksa on veltto ja väsynyt, sapen tuotanto hidastuu ja sun kehon on ihan mahdotonta käsitellä ja polttaa rasvaa tehokkaasti. Nyt sä siis tehotat sun rasva-aineen vaihduntaa ja poistat se ylimääräisen rasvan, joka on varastoitunut niihin kaikkiin itsepäisimpiin alueisiin. Eli se oli heippamyrkyt ja sitten tervetuloa rasvan poltto. Kun sun ylikuormittunut maksa pyrkii koko ajan puhdistamaan niitä jalostettujen elintarvikkeita ja ympäristöjen epäpuhtauksien ja myöskin stressin aiheuttamia myrkkyjä. Silloin se rasva-aineen vaihdunta jää taakse. Maksa keskittyy puhdistumiseen. Mutta nyt kun sä putsaat sun maksan, niin sä teet semmoisen nollauksen, resetin. Ja sen jälkeen sä voit käsitellä myös niitä myrkkyjä tehokkaasti. Ja myös sen, että sä käynnistät sun rasva-aineen vaihdunnan. Sä tasapainotat myös sun verensokerit. Ja ihan saman tien sä vähennät sun makeen ja suolan himoja. Eli maksa osallistuu ihan oikeastaan kaikista eniten sun verensokerin tasoittamiseen. Nyt sun energia ei tule enää romahtelemaan ja sä et enää himoitse niitä makeita välipaloja. Silloin sulla on energinen olo läpi päivän, ihan koko ajan. Ja ne hormonit. Koko sun hormonitoiminta tasapainottuu. Tästä tulee tietoa seuraavalla kurssilla, joka aukeaa sulle kohta. Mutta maksalla on kaikkein keskeisin rooli hormonien säätelyssä. Ja sitten kun me mennään niihin sukupuolihormoneihin, estrogeeni, progesteroni, testosteroni, kaikki siellä. Ja sitten myös ne stressihormonit. Kun nämä on epätasapainossa, silloin sä keräät sitä rasvaa ja erityisesti siihen vatsan ympärille. Mutta nyt tuo kaikki jää taakse. Sun tulehdustila vähenee, eli ei enää turvotuksia. Nyt ei ole enää minkäänlaisia turvotuksia, ei kasvoissa, ei sormissa, ei ympäri kehoa. Ja sun vatsa ei enää turpoile. Eli sä elvytät myös sun ruoansulatusjärjestelmän. Ei kipeätä vatsaa, ei hankalia tunteita. Vessassa voi käydä kuule kaikessa rauhassa. Se paras osa on se, että puhdas ja kukoistava maksa ei vaan auta sua laihtumaan, vaan se auttaa sua tuntea sun olos ihan täydelliseksi ja hyväksi. Kuvittele, hei, sä herät energisenä. Sä tunnet sun kehon kevyenä ja ihana ja onnellisena ja sä katsot sinne peiliin ja sä oot itse varma, koska se sun luonnollinen hehku paistaa sieltä läpi. Kun sä tuet sun maksaa, sun keho vastaa samalla tavalla. Kyse ei ole oikeasti vaan sitä painosta, vaan elinvoiman, ilon ja tasapainon palauttamisesta. Onko sä valmis tähän nyt mun kanssa yhdessä, täällä yhteisössä? Aloita maksasta ja katso, miten se muutos tapahtuu. Sä voit todeta sen ihan itse.